Rauhan tervehdys, ystävät, tutut ja tuntemattomat sisaret ja veljet. Ja mulla on tämmöinen aihe tässä, tämä on mielenkiintoinen aihe, että ei ole lopuaika. Ja siis aika on loppumassa ja kuinka se havaitsee sitten, että kello on näin paljon. Niin se on niin kuin uneksi vaan ihminen, hän ei ymmärrä mitään ja ajasta ja tällä ajantaju hämärtyy. Ja tuossakin eräs veli oli minua hakemassa kokoukseen maanantaina ja hänelle kävi niin, että kello oli sitten jämähtänyt siinä ja mä soittelin veljelle siinä, että lähdetäänkö me kokoukseen, niin se hoksasi, että kello on jo 5, että se luuli, että se on vasta 2. Se tietysti oli päiväunilla se veli siellä ja se näin se aika menee, ei pääse välttämättä kärrylle siinä, missä on, niin ihminen kun herää. Ja myös niin kuin hengellisesti, kun herää, niin heti se hoksottimeen kahtoi, että paljon kelloa. Ja tästä mä tänä päivänä puhun, paljonko kelloa, mistä me nähdään. Ja Jeesus sanoo täällä Matteus 13 vertauskuvassa tällä lailla meidän näkökyvystä. Matteus 13, jakeesta 16. Mutta autuaat ovat teidän silmänne. Tuo tarkoittaa siunatu. Blessed. Siunatut ovat teidän silmänne, koska ne näkevät. Ja teidän korvanne, koska ne kuulevat. Sillä totisti minä sanon teille, monet profeetat ja vanhurskaat ovat halunneet nähdä, mitä te näette, eivätkä ole nähneet. Ja kuulla, mitä te kuulette. Eivätkä ole kuulleet. Aamen. Ihminen voi siis nähdä ja olla silti sokea eikä nähdä. Ja ihminen voi olla taas vaikka fyysisiltä silmiltään sokea ja silti nähdä. Puhutaan nyt toisenlaista näkemisestä ja kuulemisesta kuin mitä luonnollinen käsityskykymme tässä on. Minulle kävi sillä tavalla, että minä aloin nähdä ja kuulla 30-vuotiaana. Minä kuurosokea sain ihmeen kokea, nyt nähdä, kuulla voin. Lauletaan maailman tunnetuimmassa ja lauletuimmassa laulussa Amazing Grace, armo suuri ihmeinen. Minä aloin näkemään Jumalan teot ihan arjesta aina sinne luomisen ihmeeseen. Mä tulin uskoon, mulle ei tarvinnut ruveta selittää, onko evoluutioteoria totta vai ei. Se meni romukoppaan heti. Välittömästi minä näin Jumalan luomisteot siinä. Niin kuin nämä jokainen ihminen näkee, jos Jumalan henki avaa ja ihmisen ymmärtämään, mikä on niin kuin tämä ihmeellinen luomakunta tästä ympäriltä. Ja vasta sitten mä aloin pääsee, niin kuin sanotaan, oikeita, pyhiä, todellisia asioita käsittelemään. Eihän jossain ryyppypöydässä ja työkavereiden kanssa jossain ruokakeskustelussa ja koulussa ja muualla. Eihän siellä puhuttu näistä oikeista asioista, vaan ne oli peitetyt minun silmiltä. Ja tämä on yksi paholaisen tehtävä, mitä maailma on täynnä. Maailmassa on valtavasti kuule semmoista kalakkia, jota se viskoo sun silmiin ja pian et näe mitään. Maailman henki sokaisi. Ja ihminen, joka eksyy synnin tielle himoihin, niin ensimmäisenä on niin näkökyky alkaa hämärtyä. Ennen ne kirkkaat asiat ja pyhät asiat, kaikki oli linjassa ja järjestyksessä suoria. Yhtäkkiä kaikki on levällään yhtä harmaata. Enää ei erota, mikä on oikein, mikä on väärin. Voihan se olla noin tai voihan se olla näinkin. Ja jokainen tulee uskolla autuaaksi ja bla bla bla. Maailman selitykset tulee siihen. Kaikki tämä tulee, kun pyhä henki lähtee pois. Kaikki tämä menee pimeyteen. Ja niin se meni, koko kristikunta sokeutui, menetti profeetaalisen näkökyvynsä, hengellisen näkökyvynsä ja ymmärryksen aikaan ja Jumalan totuuksiin keskiajalla. Tuli katolinen kirkko, joka oli täynnänsä läpeensä taikauskoa, anekaupalla, eli siis myytiin pelastusta rahalla ja oikeasti rahalla. Sä saat ostaa konnat määrätyn verran rahaa kirkolle, niin voit ostaa itsellesi pelastuksia jopa kuolleelle naapurillesi, kun annat vaan rahaa kirkolle.
Näin pimeäksi oli mennyt. Ei ollut pelastusta. Ja kirkoissa, kun menit kirkkoihin, niin kukaan kuulija ei ymmärtänyt, mitä he puhuivat. Mietitkö, minä pitäisin tässä nyt espanjaksi teille saarna. Kuin moni ymmärtäisi espanjaa? Ei yhtään kättä. No, sieltä joku nousi vähän vitsillä, mutta se, että jos mä pitäisin tämmöisellä kielellä, ei siitä olisi mitään hyötyä. Niin kuin Paavali sanoi, että jos minun puhetta ei ymmärtäisi sitä, mitään hyötyä, minä puhun tuulle. Ajattele, kaikki kirkot vetivät siellä sitä liirum laarum, liirum laarum, liirum laarum. Aivan oli profetaalisuus pimentynyt ja myytiin pelastusta rahalla. Sen verran selitettiin sitten ihmisille tietysti se kohta, että kannattaa nyt rahaa laittaa tuohon. Ja kukaan siis ei kirjaimellisesti ymmärtänyt Raamattua, eikä sitä ollut omalla kielellä. Ja tämmöinen profeetaalinen sana katosi. Se meni vähän vähältä, sekä ei päivässä tullut, mutta se pimeys tuli ja se tulee palakkana jumalattomuudesta. Sama käy tänä päivänä meidän kirkoissa. Näissä luopiokirkoissa, Tampereen kirkoissakin täällä, siellä on profeetaalinen sana ensiksi kavonnut ja ajatus, ymmärrys, se on ensimmäinen niin kirkoissa, niin himmennetään Jeesuksen paluu ja ajan merkit, että nämä katuaa ensimmäisenä ja sitten Jumalan sana lukkiutuu ja tulee ihan suuri pimeys. Miikan kirjassa kerrotaan tällä lailla kolmannessa luvussa. Miikan kirja 3, ja tämä on tämmöinen profeettakirja täällä vanhassa testamentissa. Nämä on semmoisia varsinkin maailman ihmiselle hullutuksia, mutta mä itse tykkään näistä vanhan testamentin profeettakirjoista. Näissä on kuule hyvin vahva silmävoide. Jos haluat ymmärtää meidän aikaa, mitä meillä tapahtuu, ota joku näistä. Nämä on joku ihan pieniä kirjoja, että ilta lukemisena lukaiset tämmöinen Miikan kirjakaan, niin tässä ei mene montaa sivua mulla, onko muutama kolme aukia. Kolmannessa luvussa sanotaan näin, jakeesta 6. Sen tähden tulee teille yö, näkyjä vailla. Teille tulee pimeys. Miika 3:6. Teille tulee pimeys, hengellinen kaamos, ennustelua vailla. Aurinko laskee näiltä profeetoilta ja päivä heiltä pimenee. Näkijät joutuvat häpeää ja ennustelijat punastuvat, kaikki he peittävät partansa, sillä Jumalan vastausta ei tule. Ei ole kuultukaan, että Jumala on puhunut. Mutta minä olen täynnä voimaa, Herra henkeä, oikeutta ja väkevyyttä ilmoittaakseni Jaakobille sen rikokset ja Israelille sen synnin. Kuulkaa tämä Jaakobin heimo, päämiehet, Israelin heimon ruhtina, te jotka halveksitte oikeutta ja vääristätte kaiken suoraan. Rakennatte Sionia veritöillä ja Jerusalemia vääryydellä. Huomaatko kuinka täälläkin oli tämä profeetaalinen sana lukkeutunut, se elävä Jumalan sana, joka Jumalan henge avaamaa. Ja näin oli tullut pimeys, että ihan kansan johtomyöten mentiin niin, että vääristätte kaiken suora. Suomessakin on kohta kaikki suora vääristetty. Täällä kohta pitää ruveta ymmärtämään pedofiileja. Kohta pitää niin kuin, tämmöisiä islamilaisia terroristeja tulee tänne, niin meidän pitää jotenkin ymmärtää, että heillä on vaikeat olosuhteet. Kyllä sen takia pitää nyt aina ymmärtää, että se nyt haluaa panosvyöllä räjäyttää kouluja ilmaan. Ja tällään tulee niin kuin hulluuksia, että siis ei tämmöistä voi olla tottakaan, niin kaikki suora vääristy. Ja nämä on niitä isoja vääristymiä, mutta tietenkin on niitä paljon syvällisempiäkin vääristymiä. Ja siinä katoaa niin kuin se ajan taju. Ei tajuta, niin mennettäkö tulevaa, ja, koska tosiasia, että kun katsoo taakse, näkee eteen. Ja kun katsoo eteenpäin, näkee taakse. Mitä jos minä nyt tällä tarkoitan? Kun tutkii historiaa, Jumalan sana avautuu. Sen takia mennään vähän historiaa puhun tässä. Että me ymmärrämme tämän eskatologista tulevaisuutta. Niin kun sä katsot taaksepäin, sä näet ne mallit, jotka johti siihen, mitä tulee tapahtumaan. Monet Raamatun profeetat,
profeetiat ja profeettakirjat on jo tapahtuneita ja toteutuneita menne vanhan testamentin tapahtumia, mutta ne ihmeellisesti avaakin meille tulevaisuuden. Ja sitten kun taas toisaalta kahtelee ja haluat nähdä, mitä huomenna tapahtuu, niin huomenna tapahtuu sitä, mitä eilen kylvettiin. Siellä on seuraukset näillä valinnoilla ja se polku. Kun katsoo taakse, näkee eteenpäin ja kun katsoo eteenpäin, näkee taakse. Sen takia tämmöinen historiatutkimus ja profetaalisuus liikkuu käsi kädessä. Ja itselläkin muistan, kun mä tulin uskoon, Jumala kolmikymppisenä puotti suomut mun silmiltä. Mä pääsin sisälle rumaan Jumalan sana Raamatun eskatologia lopuajan tapahtumiin. Nämä kiinnostaa profetiat valtavasti. Niin samalla avautui mulle koko historiasi. Ja sitten kun mä oon tutkinut taas tää historiaa näitä, niin mä alan näkee näitä tulevia asioita. Ja niin varmasti, veljet, teilläkin ihan sama asia, kun Jumalan henki avaa, ja siksi se on tavallisesti tavattoman rikasta tämmöinen. 1500-luvulla, kiitos Jumalalle, tapahtui uskonpuhdistus, se muutti kaikki. Palattiin ja ensimmäinen asia, mitä tehtiin, käännettiin tämä kansa. Niin, että ne papit ei enää puhunut sitä liirum laarum, vaan ne alkoivat puhumaan kansalle heidän omalla kielellänsä. Tämäkin on aina hengen vaikutusta, että saa sanoma sanottua omalle kielelle. Niin kun seurakunta alkoi siitä, kun pyhä henki laskeutui ja ne puhuvat kielillä ja tuli eri kansalaisuuksia paikalle, että miten nämä juutalaiset puhuu mun kielellä. Mutta lukia sitten toista luvusta apostolien tekoja, kun siellä nämä ymmärsivät nämä vieraat, joita oli tullut pääsiäiseksi tietenkin kahtele ja juula-ajoiksi niin Jerusalemiin sitten eri kansoista. Ja se alkoi sitten tämä uskonpuhdistus uskosta. Terve oppi tuli Raamattu siihen, tuli parannuksen sana. Niin, että hyljättiin ne valheopetukset ja hirveä irstaselämä. Siellä oli niin pimeällä keskiajalla, siellä niin kuin Lutteri aikalaisena sanoo, mutta monet muutkin, niin siellä oli niin kuin joku Vatikaani ja Rooma, niin se oli täynnä, vaikka siellä oli niitä katolilaisia pyhimyksiä ja munkkeja käveli, niin siellä oli hirveä määrä bordelleja ja huoria. Siellä elettiin hirveässä synnissä ja hirveässä pimeydessä, ilman Jumalan sanaa. Mutta kiitos Jumalalle, tuli takaisin tämä Jumalan sana-aika, ja se alettiin tästä Jumalan sanasta, ja jopa uskoon tuli pappeja sitten uskonpuhdistuksen aikana, niin syntyi tämmöinen liike, jota haukutaan protestanttisuus. Se on katolilaisten haukkuma termi. Me ollaan semmoisia vastustajia, protestoidaan. No kiitos Jumalalle, me protestoidaan pahaa, me vastustamme pahaa. Mutta se haukuttiin, tämä herätys tällä lailla pystyi ja kovat vastustukset ja muut nousi ja niin edelleen. Mutta kansa palasi Raamattu, alkoi semmoinen haparoiva etsiminen takaisin Jumalan sanan totuuksi. Ja evankeliumi avautui, Raamattu avautui, seurakuntajärjestystä ruvettiin korjaamaan ja tuli herätysliikkeitä ja päästiin tänne Jumalan suuriin salaisuuksiin takaisin. Ja kun alkoi nämä herätysliikkeet tulemaan, niin tuli myös eskatologia. Ja palaattiin, ei keksitty jotain uusia lopuajan juttuja, ettei niitä koskaan opetettu, vaan siihen, mitä apostolit opettivat ennen kuin tuli se kirkollisuus ja hirveä keskiajan pimeät ajat, niin kuin sanotaan. Ja tapahtui tämä, mitä Johannes kirjoittaa, Johanneksen evankeliumi. 14. luku. Täällä on hyvä katkelma. Tämä kannattaa lukea. Mä en mene sitten näihin profetaalisuuksiin vähän syvemmin, mutta täällä. Johanneksen evankeliumi, 14. luku. Ja täällä on sitten Juudas äänessä, mutta ei Iskariot, vaan se hiljainen Juudas, joka on siellä vähän sivussa. Hänellä on kysymys tässä. Tämä on tämmöinen samantyyppinen, mitä tuossa aikaisemmin. Johannes 14 ja 22. Juudas, ei se Iskariot, vaan toinen, sanoi hänelle, Herra, mistä syystä sinä aiot ilmoittaa itsesi meille, etkä maailmalle? Huomaa tässä Juudaksessa, tässä toisessa Juudaksessa, niin tällä oli oikea sydän. Hänellä oli hätää sieluista. Hän kaipasi tätä, hän pitäisi kaikkea maailmaa saada Raamattu. Ja Jumala sana, Jeesus vastaa hänelle. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jos joku rakastaa minua, niin hän pitää minun sanaan.
Tästä voi aina niin kuin nähdä, että onko joku todella Jumalassa. Mitä Jumalan sana hänelle merkitsee? Niin hän pitää minun sanani ja minun isäni rakastaa häntä ja me tulemme hänen tykönsä ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Joka ei minua rakasta, se ei pidä minun sanojani. Ja se sana, jonka te kuulette, ei ole minun vaan isän, joka on minut lähettänyt. Eli tämä ei ole vain inhimillistä puhetta, vaan Jumalan sanaa. Ja tämä Jumalan sana on näin ratkaiseva. Se kertoo meidän yhteytemme, olemmeko todella Jumalan kanssa yhtä vai ei. Ja katoppa nyt nämä, jotka pitävät Jumalan sanan, heille tulee lisää lupaus tässä. Tämän minä olen teille puhunut ollessani teidän tykönänne, mutta puolustaja, pyhä henki, jonka isä on lähettävä minun nimessäni, hän opettaa teille, kenelle teille? No näille, jotka pitävät kiinni Jumalan sanasta. Teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Minkä takia me ollaan sitten kiinnostuneita Raamatun profeetiasta ja onko tämmöinen eskatologia, tämmöinen vähän hulluja juttuja, että mitä ne puhuu tämmöistä lopuajasta ja Jeesuksen paluusta, että eihän tämä nyt ole muodikasta eikä sopivaa. Niin sen takia, koska kolmasosa Raamatusta on enemmän tai vähempi profeetti. Ja tässä sanottiin, että kaikki Jumalan sana. Kuinka sinä voit tämän kaiken Jumalan sanaa ottaa, jos sinä vaikka kiellät kokonaan lopuajan ja revit täältä ilmestyskirja ensimmäinen roski. Sitten lähtee täältä kulkemaan vanhan testamentin profeetat ja ne selitellään, että ne oli semmoisia vanhan testamentin vähän höyrysiä ukkoja, jotka ottaa omia näkyjä sen näkivät ja niin edelleen syrjäytetään. Sinä joudut repimään paljon pois. Mutta pyhä henki kun tulee, niin hän tahtoo viedä sut kaikki. Ei ainoastaan tietenkään sinne profeettia, vai tietenkin koko Uusi testamentti, Vanha testamentti, Jumalan suuret salaisuudet. Hän haluaa antaa sulle ne kaikki hiveaineet Jumalan sanasta. Mutta hän on sillä lailla myös herrasmies Jeesus kysyy, että tahdotko sinä. Jos sinä tahdon, niin hän ei pakota. Sitten saat vain ilman niitä Jumalan lahjoja ja siunauksia ja sitä viisauden koko rikkautta, jos et sinä tahdo ottaa. Minä kyllä tahon ottaa ainakin. Minä tahon kaiken ottaa, mitä Jumala antaa. Kyllä minä otan vastaan. No, kai mulla sen takia on sitten syntynyt noita lapsiakin niin paljon sitten. No kaikki tyyni. Tämä Jumalan sana vaikutti niin, että 1800-luvulle, kun tultiin, niin herättiin siitä ruususen unesta. Ja alkoi tulee kuule valtavasti profetaalista kirjallisuutta. Koko viktoriaaninen Englannin aika, siis 1800-luku, 1900-luvun alkuun asti, niin siellä tuli valtava kirjo. Jumalan sanan profeetaalista sanaa. Mutta siellä oli sitä ennen semmoinen katolilainen eskatologia, joka on ei mikään eskatologia, vaan siinä katolilainen eskatologia voidaan tiiviisti typistää tällä, että kaikki menee vaan paremmaksi ja Kristus valtaa kaiken ja sitten viimeisenä päivänä hän tulee tänne. Tämmöinen oli näkemys 1800-luvulla, mutta oli eräitä herätyskristillisiä, jotka sanovat, että ei se näin. Ei suinkaan se näin mene, koska nämä ajattelivat, että eletään jo rauhanvaltakuntaa ja tämä vaan menee niin kuin paremmaksi. Niin syntyi tämmöinen herätyskristillinen eskatologia, joka oli tätä, niin kuin tässä sanottiin, pyhästä hengestä muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille puhunut. Pyhä henki rupesi kolkuttelemaan, muistuttaa, että hei, palatkaapas tänne muinaisille poluille. Ja niin tämä muinainen eskatologia, alkuperäinen lopuajan tulkinta ja avaaminen palautui herätyskristilliseksi eskatologiaksi, joka alkoi 1800-luvulla menemään eteenpäin. Ja hyvin vahva korostus siinä, mikä oli esillä, on tämmöinen, mitä sanotaan joskus dispensationalismiksi. Sekin on jälleen niin haukkumasana, vähän niin kuin protestanttisuus, mutta se ihan niin kuin tulee Raamatun kuningasjaakon käännöksessä on dispensation-sana, tarkoittaa aikakausi. Niin on semmoinen, että jaotellaan tämä Raamattu aikakausi, mä tuun kohta siihen vähän tärkemmin, mutta se pointti, että kun on tämmöinen dispensaatio, aikakausi, niin se tämä tulee siis päättymään.
Tämä ei vaan jatku tällä urlum, hei, kymmeniä tuhansia vuosia mennään ja tällä tämä seurakuntamylly jauhaa täällä ja tämä vaan loputtomasti jatkuu. Ei, tämä on rajallinen, niin kuin sun elämässä on rajallinen. Niin kuin ihmiselämä päättyy kerran, niin myös tämä Kristuksen seurakunta-aika, joka alkoi ihmeellisesti pyhän hengen vuodatuksesta helluntaina, tulee päättymään sinne ylöstempaukseen, kun seurakunta haetaan tuulia pilviin. Tämä päättyy yhdessä silmänräpäyksessä, niin kuin se alkoi kerran helluntaina. Tämä päättyy tämä kaikki, tämä ei tule vaan jatkumaan sillä lailla. Ja tämä oli 1800-luvulla semmoinen, jonka pyhä henki muistutti, että hei, palataanpas tänne. Heitetään nuo katolilaiset humpukiopit pois, että teillä on vielä vähän jäänyt, että sieltä päästiin pyhimysten palavonnasta, anekaupasta, paavin erehtymättömyydestä, Marian palavonnasta ja siellä oli roppa kaupalla sitä romua, mitä saatiin heittää pihalle. Niin tämä eskatologia, niin kuin nimensä mukaisesti lopun ajan tutkimus, niin tämä oli semmoinen, joka jäi viimeisenä perunana, voisi sanoa, kääntämättä. Ja tässäkin palautettiin ja tähänkin tuli se uskonpuhdistuksen periaate. Ja mä otan yhden semmoisen sanan, joka mua tähän kohtaan siunaa. Mitä tapahtui siinä? Ja mä otan yhden Jumalan miehen esimerkiksi, joka kaksikymppisenä tuli uskoon, koki valtavia herätyksen aikoja, monia pelastui hänen kauttaan ja hänestä tuli yksi väkevä Raamatun opettaja. Jeremian kirja 33 luvusta. Jeremia 33. Ja siellä jaetta sieltä. Jeremia 33. Herran sana tuli Jeremialle toistamiseen. Niin kuin palautui nämä eskatologiset asiat, niin kuin uskonvanhurskaus ja muut opit uskonpuhdistuksessa kanssa palautui, tuli toistamiseen. Herran sana, Jumalan sana tuli Jeremialle toistamiseen, kun hän vielä oli suljettuna vankilan pihaan. Sullakin voi olla elämässä semmoinen, että sut on suljettu sinne vankilan pihaan, niin siellä tulee Herran sana. Sitten kun sä oot siellä hurlumheissa ja elämässä ja kierroksilla ja menossa, niin välttämättä ei aina pysäy, niin älä ihmettele, jos Jumala heittää sitä vankilaa välillä. Enkä tarkoita nyt konkreettisesti vankilaa, vaan tarkoitan semmoista pysähtymispaikkaa elämässä. Suljettuna vankilapihaa ja se kuuluu näin. Näin sanoo Herra, joka sen myös tekee. Herra, joka valmistaa sen ja vahvistaa sen. Herra on hänen nimensä. Huuda minua avuksesi, niin minä vastaan sinulle. Huomaa, tässä on lupa. Ja ilmoitan sinulle suuria ja salattuja asioita, joita sinä et tiedä. Se on kyllä ihmeellinen asia, kun te tuli uskoa ja pääsi näihin suuriin ja salattuihin asioihin alkaen siitä suuresta totuudesta, että saa syntinsä anteeksi Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Niin sitten alkoi nämä eskatologiset ja nämä muut asiat avautuu ja näin meille kaikille käy, kun me tullaan uskon suomu putoaa ja alkaa ymmärtää maailmaa ja elämää ja ymmärtää, mitä tuo ilmastohysteria maailmassa on ja ymmärtää näitä valheita, mitä meidän aikana tulee. Ja yksi semmoinen Jumalan mies, joka tuli uskoon 20-vuotiaana, John Nelson Darby. Ja tästäkin hyvin paljon semmoista ihmistä, jotka ei hyväksy ylöstempausta, eikä odota Jeesusta, eikä yleensä eskatologiaa ymmärrä, niin kovasti hyökätti häntäkin vastaan, mutta hänellä on, voisi sanoa, monella tavalla moitteeton Jumalan mies. Hyvin vaikea löytää hänen elämästään isojakkaan ristiriitoja tai semmoisia laiminlyöntejä tai muuta turmiollista. Varmaan hän oli syntinen siinä kuin muukin, mutta hyvin hurskaa elämä eli siinä ja 20-vuotiaana tuli uskoa ja ruvesi julistaa evankeliumia. Tuli satoja uskoa, tuhansia jopa arvioida hänen palvelustyönsä kautta, kunnes katolinen kirkko sanoi, että stop, meillä et jaa evankeliumia. Meillä et kuule rupia saarnaamaan. Hän oli irlantilainen ja Irlannissa hyvin vahva katolinen perinne. Se vei murehtimaan hänet tuommoiseen vankilan pihaan. Hän rukoili siellä ja
Sitten tuli yksi jae Jesajan kirjasta. Mä en mene siihen jakeeseen, se on toissijainen asia, mikä se oli, voi jää se myöhemmin avata, että muussa tilanteessa. Mutta kun hän rukoili Jumalaa, niin Jumala avasi hänelle sanan. Ja hän yhtäkkiä alkoi tajuamaan, missä ajassa hän on. Hän alkoi näkemään erotuksen katolilaisen ja protestanttisuuden välillä, mutta myös siinä nämä niin ylöstempausasia ja tämmöiset muut, mitkä oli alakuseurakunnalla, odottivat Jeesusta, niin hänelle avautui tämä. Ja hänestä oli niin sanottu dispensationalisti, tai sen isäistä, kuka on kutsunut semmoiseksi, vaan alkoi tämmöinen raamattu piirit ja raamattu tutkimukset ja raamattu tunnit sieltä. Ja oli hänestä hyvin kuuluisa siellä Isossa-Britanniassa 1800-luvulla sitten. Hän eli 1800-1882. Eli semmoinen reilut 100 vuotta sitten, kohta 150 vuotta sitten. Hänelle alkoi sana avautua ja tämä eskatologia. Mutta samalla lailla kun Lutteria syytettiin, että Lutteri on keksinyt nyt tämmöisen uskonvanhurskausopin. Keksikö Lutteri sen omasta päästä? Ei, vain Jumalan sanasta ja palattiin sinne totuuksiin. Samoin syytettiin myös John Wesleyä. Hän oli tämmöinen, John Wesley, tämmöinen, mitä me kutsutaan metodismin perustajaksi, ja hän keksi, ettei saarnatakaan kirkossa, vaan mennään kadulle, kertoo ihmisille. Ja sitä piettiin hulluna juttuna ja hajottavana ja seurakunnan järjestystä rikkovana. Niin keksikö hän katuevankeliaa? Ei, kun se palaa sinne raamatun linjalle siitä. No, samalla lailla sitten tämä Darby, ei hän keksinyt ylöstempausta eikä eskatologiaa, vaan Pyhä Henki muistutti niistä asioista, jotka olivat kadonneet. Nämäkin on tietenkin kaikki aina vaillinaisia, nämä Jumalan miehet ja niin edelleen, kaikkina aikoina ollut. Mutta tämä herätyskristillinen eskatologia, kun tuli, niin se toi tämä uskon puhdistuksen periaatteen tähän lopuajan tutkimukseen myös. Ja semmoisen pätevän raamatun tutkimukseen, että se syntyi todella tämmöiset niin kuin raamattukommentaarit, ne tuli suosituiksi. Raamatun selityskirjat, raamattupiirit, raamattutunnit ynnä semmoista raamattuopetussarjat ja niin edelleen, niistä tuli hyvin suosittuja. Ja se jatkui sitten no joo, mä en mene asioista edelle siinä, mutta tämmöinen alako tämmöinen raamattututkimus, ei sitä ollut siellä vielä Lutterin aikana. Siellä oli vielä se tekniikka, että pappi pörisee tällä lailla ja muuto sitten ihan kuuntelee siellä ja nyökkii siellä ja käy niin kuin kanatorrella päivä, aamen, aamen, aamen papille, kun ei sitä tiedä, mikä on väärin, kun ei ole itsellä Jumalan sanaa. Mutta tämmöinen raamattu tutkimus alkoi tulemaan ja leviämään maailmassa. Ja siihen löytyi tämmöinen yksi suuri periaate sitten. Toinen Timoteuksen kirje, toinen luku. Täällä on hyvin yksi mun mielestä tärkeimpiä Jumalan sanan paikkoja raamatun tutkimiseen. Toinen Timoteuksen kirje. Paavali kirjoittaa jo, niin kuin, tämä on Paavalin viimeinen kirje, antaa niin kuin viimeiset ohjeet täällä. Täällä vielä, niin siellä toisessa luvussa toista Timoteuskirjettä, jae 15. 2 Tim 2 ja 15. Mutta minä luen tämän kuningas Jaakon käännöksen mukaan. Se vähän riippuen, mikä teillä on veljä käännös, niin vähän eri lailla, mutta kuningas Jaakon käännös kääntää tämän mun mielestä vielä tarkemmin. Kirjaimellisesti käännettynä vanhasta englanninkielestä. Opiskele asettaaksesi itsesi kelpaavana Jumalan eteen. Työmieheksi, jonka ei tarvitse joutua häpeään, oikein erotellen totuuden sanaa. Tutki, ja sitten sanotaan, että sitä seuraa oikein, ja tutki sillä, että oikein erottelet Jumalan sanaa, niin et joudu häpeää siitä, on hyvä seuraus, niin oikein erotellaan, eli jaotellaan Jumalan sanaa. Leikataan ne oikein irti, niin kuin uskon puhdistus toi jo tämmöisen opin kuin kaksi regimenttioppi. Onko kukaan kuullut semmoinen kuin kaksi regimenttioppi? Joku on kuullut. No minä lyhyesti sanon. Se on tämmöinen oppi, että erotellaan, että on maallinen valta, valtio, ja on hengellinen valta, kirkko tai seurakunta. Ja nämä pidetään niin kuin erillään toisista.
Ja Lutteri erotti nämä, koska katolinen kirkko yhdisti nämä, niin että paavi oli yhtä aikaa niin kuin keisarissa, oli maallinen herra ja hengellinen herra. Niin nämä eroteltiin toisista, että seurakunta ja sitten maallinen regimentti. Ja Jumala on näiden kummankin yläpuolella. Ja tämä periaate tarvitoi myös tähän muuhunkin Raamatun tutkimukseen. Ja siinä oli muitakin veliä toki, jotka avanneet tätä. Ja tässä on mielenkiintoinen tämä, mikä meillä lukee tässä oikein erotellen totuuden sanaa, tai oikein jaotellen. Niin alkutekstissä siinä sana, joka merkitsee leikata suora viiva. Se ei olekaan niin helppoa leikata suora viiva. Mä antaisin paperit tästä näin jokaiselle ja kynää ja sanoisin, että veljet, mitä piirtäkääpä vapaalla käellä suora viiva siihen. Niin siellä tulisi vaikka minkälaisia käärmeitä ja makaroneja ja spagetteja sinne paperille. Toinen, joka olisi vähän vakaampi käsi, vähän paremmin ja joku hitsari saattaisi jo aika hyvänkin viivan vettää siihen, mutta meillä tulee näitä mutkia siihen matkaan, niin tässä sanottiin, että Jumalan sanaa ei saa tehdä tämmöisiä mutkia, vaan niin kuin leikataan suorasti Jumalan sanaa. Siellä on esimerkiksi Raamatusta voi, niin kuin sanotaan, tämmöinen tunnettu juttu, että joku ottaa pari peukalopaikkaa, niin ensimmäinen peukalopaikka tulee siellä, Juudas meni ja hirtti itsensä, ja sitten ottaa toisen peukalopaikan ja siinä lukee, tee sinä samoin. Niin ei seurata, ystävät, tällä lailla tämmöistä mallia. Se on väärin leikattu se Jumalan sana. Sinä teet hallaa silleen, se ei tarkoita tällä lailla, mitä siinä lukee. Ja Raamatussa, varsinkin kun eskatologiaan mennään, niin siellä on asioita, jotka on tarkoitettu juutalaisille, sitten on pakanoille ja sitten on seurakunnalle. Ja näitä ei saa mennä sotkemaan keskenään. Kaikki ei ole tarkoitettu kaikille. Ja tämä tarkkuus, kun se on aika jännä, niin kuin mä tiedän, kun seuraa lapsia ja nuoria ja meilläkin kotona, ja sitten joskus kun ne kynällä piirtää, tiedätkö, niin se on sillä, kun kieli liikkuu suussa samaan tahtiin kuin se kynän kärki siinä, niin tämmöisellä tarkkuudella tutkitaan Jumalan sanaa. Niin kuin mä esimerkiksi monesti näitä alkutekstissä sanoin, mä haluan niin tutkia eri käännöksiä, että mitä se oikeasti tuo jae tarkoittaa. Niin jos on semmoinen mäkipeltotyyppinen ratkaisu, että Raamattu on vaan, saa heittää tuonne, että se on ihmisten sana. Niin arvaa, tutkiiko ne tuolla tarkasti, vähän niin kuin kielikin pyörien, niin sitä Jumalan sanaa, mitä se oikeasti on. Ja tämmöinen tuli, kun tuli herätyskristillisyys, ihmiset täyttyi pyhällä hengellä, tulivat uskoon, tuli nälkä Jumalan sanan puoleen ja ruvettiin tutkimaan oikeasti, mitä se on. Ja tämmöiset herätyskristilliset opit, joissa tuli myös tämä herätyskristillinen eskatologia, niin mä listaan tähän muutamia yleisempiä semmoisia opetuksia. Ensimmäisenä tämmöinen herätyskristillisen opetuksen ja tämmöisen niin sanotun dispensationalismin, joka minä edustan, minä olen dispensationalisti. Mä sanon sen ihan rohkeasti ja peittelemättä näin. Mä uskon, että Raamattu on paras mallitutkija. Ensimmäinen asia on Mooseksen lain ja Kristuksen evankeliumin erottaminen toisista. Tiedätkö, meillä on uusi ja vanha testamentti, niin Jumala laittoi siihen semmoisen ison mustan väliviivan. 400 vuotta Jumala ei puhunut mitään. Siihen on laitettu 400-vuotinen väli vanhalle ja uudelle testamentille, ettei me sotketa keskenään asioita. Se on ensimmäinen erotus, että on laki, jonka mukaan me pelastumme. Niinkö? Ei. Laki vaan osoittaa, että mä tarvitsen sen pelastusta. Laki on yksi asia. Se on hyvä. Me saarnaamme lakia. Herättelemme ihmistä näkemään, että sä oot syntinen ja paha. Mutta sitten on toinen asia. Evankeliumi. Uskomalla Herraa Jeesukseen. Sinä syntinen paha saat armo ja rakkauden. Ja minä syntinen ja paha samalla sanottu. Ja sitten toinen, mikä tuli ja mikä oli jo vähän Lutterilla, mutta tämä kirkastui vielä, toinen erotteleminen. Nyt leikataan saksilla tarkasti. Vähän kieli voi pyöriä. Vanhurskauden ja pyhityksen erottaminen toisista. Monet harhaliikkeet menee sekaisin tässä. Vanhurskautus ei liity millään tavalla sun elämään ja valintoihin ja tekoihin, vaan sun uskoon. Sinä uskot Jeesukseen, sut julistetaan syytön. Sä et joudu helvettiin.
Pyhitys on sitten sen jälkeen, kun Jumala haluaa sua työstää, niin että et enää mene sinne samaan sikojen kaukaloon ja jätät sen kapakkareisun väliä käännät ristiksestä sen seurakunnan suuntaan. Jumala haluaa tehdä työtä sinussa. Ja se on hänen aloitteesta ja hän tekee sitä ja johtaa. Mutta tämä erotteleminen kanssa, että saksitään nämä kaksi erilleen. Jatketaan tätä saksimista. Sitten oli maailman aikakausien erottaminen. Ja ne voidaan jakaa 7 eri dispensaation tai armotalouskauteen. Niin kuin Paavali käyttää, meillä on semmoinen kuin armotalouskausi. Tai maailman ajat myös käyttää. Niin se tuli kans, että erotellaan, että ahaa, että joo, tuossa oli aikakausi. Ja ensimmäinen aikakausi yleensä lasketaan siinä Edenin paratiisiaika. Sitten kun ihminen lankesi syntiin, jotakin muuttui. Ja sitten siitä, kun mentiin vedenpaisumuksen kautta Abrahamiin, niin sitten taas jotain muuttui. Jumalalla taas suunnitelma siirtyi, kello taas eteenpäin. Ja sitten kun mentiin sieltä taas Moosekseen, taas jotain muuttui, tuli laki. Ja lain kautta mentiin Jeesukseen ja taas jotakin muuttui. Ja Jeesuksesta mennään eteenpäin, tulee ylöstempaus ahdistuksen aika. Jotain taas muuttui. Sitten tulee rauhan valtakunta ja taas jotakin muuttui. Ja näin Jumala muuttaa on tämmöiset aikakaudet. Ja tämä erotteleminen niin, että tämä ei ole vain sitä yhtä matopötköä, joka menee siinä ja ei ole mitään muutosta. Vaan että on muutokset ja aikakaudet, tämmöinen jaottelu. Tämä tuli myös tähän yhtenä tärkeänä opetuksen. Ja sitten siihen yleisesti myös liittyy se, että erotetaan siihen, että kun Raamatussa alussa Jumala loi taivaan ja maan, niin sitten tuli Luciferin lankeemus. Ja se myös erotellaan hyvin usein tähän opin mukaan. 1800-luvulla se oli vallitseva luomisoppi. Ja sen Luciferin lankeemuksen jälkeen, joka saattoi kestää sitten jopa hyvinkin pitkiä aikoja, niin sitten Jumala 6 päivässä loi tämän maailman tämmöiseksi, niin kuin se nyt on. Tai rakensi siitä. Ja samoin, ja tuo mikä mainihinkin jo tässä, niin eroteltiin myös tämä, että on rauhan valtakunta, mutta se ei ole vielä. Katolilaista sekoitti tämä niin, että kun seurakunnan aika ja sitten on rauhavaltakunta, niin laitetaan ne, että ne on sitä yhtä ja samaa. Niin tässä tehtiin erotus, että ei suinkaan. Ei vielä ole rauhavaltakunta, emmekä vielä pappeilla hallitse, eikä saatanaa vielä ole sidottu sinne syvyyteen ja ei ole vielä Kristus hallitsemassa maan päällä. Katolilaiset nimittäin sekoittivat nämä kaksi asiaa sillä lailla, että paavi on se uusi Kristus maan päällä ja nämä piispat on niitä kuninkaita, jotka hallitsevat sitten maan päällä. Ja sekoitettiin tällä rauhanvaltakunta ja sitten seurakunnan aika. Ja sitten seuraava asia. Annetaan, joo, siellä on noita sisaria tai jotain hakee tuolta tavaraa. Niin seuraava asia sitten. Mikä erotettiin myös, tämä on jollakin tavalla tämä saksiminen, niin hyvinkin keskeinen tässä, mikä tuli, niin Israelin ja seurakunnan erottaminen toisista, kumpaakaan korvaamatta. Tämä on ollut hyvin vaikea kans monille, että nämä on sotkettu. Niin erotetaan, on seurakunta ja sen lupaukset sille, ja on Israel ja sille lupaukset. Ja tämäkin tuli vasta tässä, ja tämä oli 1800-luvulla hullut. Silloin vallitseva oppijalle, että Jumala on kironnut juutalaisten, ne ei ikinä tule enää pelastaa. Kaput. Niin nämä asettivat, että ei suinkaan. Darby ja nämä muut vielä hulluna profeetoivat, että viimeisenä päivinä juutalaiset palaavat kotimaahan. Voiko semmoista tapahtua? No kyllä. Kyllä näin on tapahtunut. Voitte kartalta kahtua semmoinen kuin Israelin valtio. Ja seurakunnan ja maailman erottaminen toisistaan. Se oli tämä kaksi regimenttiä oppi. Ja sitten myös tämä erottaminen, että on lopun aika. Että ei kaikki ole vain aina samalla lailla, vaan ne täyttyy ja tämä aikakausi loppuu. Tätä ei ollut tämmöistä käsitystä katolilaisilla. Ja jos katsotte tänäkin päivänä esimerkiksi monia luterilaisia seurakuntia. Joissakin on niin kuin tervettä herätyskristillistä raamatun eskatologiaa, mutta useimmissa niissä hyljätään tämä raamatullinen eskatologia, se on tätä katolilaista eskatologiaa. Ja heidän mukaansa ei vähän oota Jeesusta. Milloinkaan nähnyt jonkun papin sanovat, että Jeesus tulee pian.
Ei odota sitä. Ei ajattele, että se loppuu, eikä ne saksia erottele tällä. Ja varsinkin sitten semmoinen asia, mikä katolilaisessa kirkossa puuttuu, on välitön Jeesuksen paluu seurakunnalle, eli ylöstempaus, kun toinen otetaan ja toinen jätetään. Ei he ajattele tätä ollenkaan. Mutta näin tapahtui, tämmöinen siis tuli tämä 1800-luvulla, alkoi tulemaan ja tuli tämä erotteleminen. Huomasitko, kuinka monta kertaa mä sanoin tämä erotteleminen? Siinä on semmoinen sana, voidaan käyttää myös kuin asiayhteys. Äärettömän tärkeä sana. Ja mä muistan, niin kuin joku opettaja tuossa mainitti, olisiko hän nyt ollut Leif Nummela tai joku, niin mainitti jossakin kohtaa, että liittyen niin Raamatun tutkimukseen tai asiayhteystä. Tiedättekö te, mikä on kolme tärkeintä asiaa asuntokaupassa? No, se on sijainti ja sijainti. Niin tämä asiayhteys. Ja sitä ei voi liikaa korostaa, koska on niitä paikkoja, jotka Raamatussa näyttäisi olevan tuolla lailla. Ja sitten kun katsotaan toinen kohta, niin kuin yhdessä kohtaa Jeesus sanoo, että laita pois miekka, joka miekkaan tarttuisi, miekkaan hukkuu. Toisessa kohtaa Jeesus sanoo, että myy, mitä sinulla on, se osta miekka. Ja kun nämä on ristiriidas, niin sitten kun me otetaan tämä periaate, tämä terävä veitsi, ja erotellaan se asiayhteys, missä sanottiin, niin katuaa monta ristiriitaa, jota ihmisillä on Raamatusta. Ja tämä on samaten tämä koko lopuajan tutkimus, niin eroaa monta ristiriitaa, kun toisessa sanotaan, että Jeesus tulee kaikkien pyhien kanssa maan päälle. Ja toinen taas opettaa, että ennen kuin tulee mitään ahdistusta, niin Jeesus hakee omansa pois. Onko tässä jotenkin niin kuin ristiriita? No ei ole. Ensin hän hakee omansa pois ja sitten he tulevat maan päälle. Ei se nyt sen monimutkaisempi asia ole siinä. Ja täällä niin kuin Wikipediassa mainitaan tämmöisiä tunnettuja dispensationalisteja, jotka liittyivät, sitten syntyi tämmöinen Plymouthin seurakunta. Ja sitten muita leveisiä, niin esimerkiksi tämmöisiä Jumalan miehiä, mä en tiedä onko teille tuttuja nimeä, mutta evankelista Harry Ironside, George Müller eli Yrjö Müller, Watchman Nee, Hudson Taylor, George Hawking Pemper, C.I. Schofield, Hal Lindsey, Gary Sturman. Ja Suomessa sitten voisi sanoa semmoisia opettajia kuin Vilho Hartonen, Kaarlo Syväntö ja Pekka Sartola ja monia muita, niin ne uskovat ja opettavat näin. Ja siellä voi veli Mattila myös laittaa, minä myös opetan tällä lailla. Niin tämä meni aika laajalle, tämä mikä herästää eskatologia ja siihen omat syynsä, miksi näin kävi. Mä otan Hesekielestä yhden katkelman tähän kohtaan. Hesekiel 3. Ja sieltä luetaan alusta tällä lailla. Hesekielhän oli hyvin tämmöinen tunnettu profeetta, ja jos muistatte tämmöiset opetukset Gogin sodasta ja Venäjän tuleminen, jos haluatte ymmärtää, mitä Venäjä nyt tekee, niin lukekaa Hesekiel 38-39 luku. Ja jos haluatte ymmärtää Israelista, niin lukekaa pari edeltävää lukua ja niin edelleen. Valtava profeetia tässä, niin katsopa mistä Hesekielillä avautuu tämä eskatologia. Jos sä haluat päästä kiinni lopuajan tutkimukseen, niin Hesekiel 3 sanoo näin. Ja hän sanoi minulle, Jumala sanoo sinulle, ihmislapsi, syö minkä tässä saat. Jotkuhan saa Jumalan sanaa ja mä tiedän monia on jaettu raktaatteja, mä oon antanut joskus hengellisiä kirjaa, mua vähän harmittaa, mä oon antanut joskus jonkun ainutlaatuisen kopionkin jostakin, kun on ajatellut toiveikkaana, että se ystävä lukee sen, ei se ole koskaan lukenut, ei ole syönyt sitä. Mutta tässä sanotaan, syö tämä kirjakäärö. Miten me syömme, niin me pureskelemme sitä. Me maistelemme sitä. Onkohan tuo hyvää? Kieli maistaa maun. Ja samoin meidän henki tutkii ne asiat. Syö tämä kirjakäärö. Mene ja puhu Israelin heimolle. Niin minä avasin suuni ja hän antoi tämän kirjakäärön minun syödäkseni ja hän sanoi minulle, ihmislapsi, ravitse vatsasi. Täytä ja täytä sisälmyksesi
tällä kirjakäärällä. Mitä sun sisältö siellä elämässä? Laita aina ensiksi Jumalan sanaa, sitten siihen voi muutakin laittaa. Jonka minä sinulle annan, niin minä söin, ja se oli minun suussani makeaa kuin hunaja. Ja hän sanoi minulle, ihmislapsi, mene nyt Israelin heimon tykö ja puhu heille minun sanani. Ei voi puhua Jumalan sanaa, ei saarnata sanaa, ei profeetallista sanaa tuoda ilman, että se on syöty. Ja niinpä se on menneet ihan selkeä jatkumo, kun miten meille alapauttiin tämä eskatologia, ymmärrettiin ylöstempaus, Jeesus tulee pian hakemaan omansa ja lopuaika ja nämä luonnonmullistus ja muut ja Israelin asema, miten nämä avautui, niin ensin tuli uskonpuhdistus ja käännettiin Raamattu. Sitten tuli herätyksiä, ihmiset tuli uskoon sen Raamatun kanssa. Usko tulee kuulemista ja kuuleminen Jumalan sanan kautta. Ja sitten kun ihmiset on tulleet uskoon ja lukevat Raamattua, niin se on niin kuin tulitikku ja bensa. Kuulepa mahtaa. Siinä on voima. Niin nämä kaksiko yhdisty siinä, että uskoon tulleet ihmiset tulee lukea Raamattua. Niin jo alako avautuu, ja mitä tässä Hesekielle tehdään, niin sanotaan profeetoi. Ja niin alako tämä profeetoiminen avautuu. Ja sen takia mä en pidä minkään arvoisena semmoisia profeettoja, joita meidänkin aikana liikkuu, jotka hylkäävät Jumalan sanaa, ei vaikka korosta Jumalan sanaa. Ei siinä ole silloin Jumalan henki mukana. Ja 1800-luvulla oli toinen sitten, joka rinnakkain oli samansuuntainen liikehinta, kun sanoi tämä Darby siinä. Ja niin sanottu dispensationalismi, niin Saksassa oli myös herätys, ja siellä keksittiin sama juttu. Ja sitä kutsutaan tämmöiseksi kuin pekkiläisyydeksi. Onko kukaan kuullut pekkiläisyys? Tämä on harvemmin kuultu, mutta mä sanon kohta muutaman nimen Suomesta, joka on ollut tässä vaikutuksessa, erityisesti luterilaisella puolella. Tämä on niin kuin luterilainen tämmöinen herätyskristillinen eskatologian tutkiminen, ja näillä oli huomattavia yhdenmukaisuuksia. Kuuntelepas, mitä pekkiläisistä kirjoitetaan. Pekkiläisyys on saksalaisen Johann Tobias Beckin, syntynyt samaan aikaan ja melkein kuoli samaan aikaan kuin Darby. Kristillisen teologiaan pohjautuva suuntaus. Siitä käytetään nimityksiä biblisismi. Biblisismi. Ja raamatullinen suunta tai raamatullisuus. Aika hyviä nimityksiä tälle pekkiläisyydelle. Pekkin ajattelussa oli vaikutteita pietismisistä. Ja pietismiä tarkoittaa tämmöistä niin kuin herätyskristillisyyttä, jossa kirkollinen organisaatio on laitettu syrjään. Vaikutteita pietismistä, ja hän korosti teologiassaan Raamatun auktoriteettia, mikä näkyi myös oppitunnusten vieroksumisena. Eli tämmöiset, heitetään nämä sivuun nämä tunnustuskirjat ja nämä meidän perinnäissäännöt ja luetaankin Raamattua ja nostetaan se kaiken yläpuolelle. Ja minä sanon tähän aamen. Juuri näin. Mauno sanakin saat laittaa sinne pöydälle ihan samalla lailla. Mutta Raamatun sanaa me nostetaan ylä. Jumala sana on se, joka pysyy. Ja sitten, kuuntelepas vielä, mitä tässä pekkiläisyydessä oli muita juttuja. Ajatus Jumalan suuresta maailman suunnitelmasta johti voimakkaaseen eskatologiseen sävyyn koko hänen teologiassa. Hän otti lopuaikaa Jeesuksen paluuta. Hän sai ajatuksilleen runsaasti kannattajia Suomessa. Ja pekkiläisyys oli yksi merkittävimpiä teologisia koulukuntia autonomian ajan Suomessa. Tätä kuulet tästä mitään. Kun ei nousu yhtään kättä. Täällä on yksi merkittävimpiä suuntauksia. Meiltä on peitetty aika paljon asioita, eikö olekin? No, nämä olivat luterilaisia, niin se johtuu siitä, että se monesti sekoittaa siihen samaa, ja nehän se tietenkin onkin, ettei nyt olla sitä vastaan, sitä, mitä uskonpuhdistus on muutenkin opettanut. Ja Suomessa ehkä tunnetuin pekkiläisyyden kannattaja, joka odotti Jeesuksen paluuta, oli elävää uskoa puolustava herätyskristillinen vaikuttaja, niin oli arkkipiispa Gustav Johansson. Ennen toista maailmansotaa niin meillä oli tämmöinen arkkipiispa, joka odotti Jeesusta. Oli herätyskristillinen, tullut elävään uskoon, korotti Jumalan sanan auktoriteettia ja uskoon lopuaikaan ja tutki niitä. Hieman erilaisia arkkipiispoja kuin mitä nykypäivänä.
Toinen tunnettu haamo oli semmoinen kuin Uuras Saarnivaara, isä pastori Emiliolta. Eli Emil Saarnivaara, jolta myös Uuras Saarnivaara omaksui oppinsa. Onko Uuras Saarnivaara kenellekään tuttu? Siellä joku käsi nousi. No niin. Pian hereillä teidät siinä, että joudutta kättä vielä nostaa. Ja Saarnivaarasta oli mielenkiintoinen määrä tähän pekkiläisyyteen törmäsi siinä, niin Heikki Kärhä on kirjoittanut Pro Gradu -tutkielman pari vuotta sitten 2020. Ja siinä hän tutkii tätä Uuras Saarnivaaraa. Yksi merkittävämpi tämmöinen viidesläinen luterilainen vaikuttaja Suomessa. Ja nyt niin kuin ystävät huomaatte, niin ei ne helluntaalaiset ja luterilaiset niin kovin paljon erilaisia ole. Kutsutaan sitä sitten biblisismiksi tai dispensationalismiksi, niin samanlaiset herätyskristilliset ajatukset on ollut molemmilla. Heikki Kärhä kirjoittaa tällään. Saarnivaala oli eräs aikansa merkittävimmistä liberaaliteologian kriitikoista. Saarnivaaran teologia oli saanut vaikutteita niin sanotusta pekkiläisestä teologiasta ja amerikkalaisesta herätyskristillisestä fundamentalistisesta teologiasta. Molemmille oli tyypillistä voimakas eskatologinen korostus ja varsin suorien analogioiden eli vertauskuvien veto Raamatun lopuajan tapahtuman kuvauksista omaan aikaan. Minä syyllistyn ihan samaan. Minä teen aivan samalla lailla. Minä vertaan lopuajan tapahtumia meidän aikaan ja se on aika hämmästyttävä havaita, kuinka nämä menee yhdenmukaisesti. 1800-luvulla alkoi tämä, jossa otettiin, niin kuin, jos yhdellä puolella oli tässä näin niin kuin sanomalehti, niin sitten otettiin toiseen käteen Raamattu ja ruvettiin peilaamaan meidän aikaa. Tiedätkö jollekin kirkollisille tämä on hullutus? Ei sitä noin saa tehdä. Et sinä saa isonnuslasilla kahtella asioita. Mutta näin alkoi tapahtumaan. Ja vielä jatketaan tästä. Kärhä jatkaa tästä tutkimuksesta. Vielä yhdenmukaisuuksia. Molemmat, sekä amerikkalainen fundamentalismi, että, ja mä oon kanssa sillä amerikkalaiseen fundamentalismiin törmännyt hyvin paljon. Mä oon kuunnellut satoja amerikkalaisia fundamentalismia. Kyllä, ja suosittelen. Hyviä baptistisaarnaajia löytyy Amerikasta. Väkeviä Jumalan miehiä siellä. Sekä amerikkalainen fundamentalistinen että pekkiläinen teologia sisältivät Raamatun auktoriteettiaseman korostamisen. Nämä näkyivät myös Saarnivaaran kirjoituksissa. Ja tällä lailla Suomessa siis tuli tänne Suomeen niin toisaalta helluntaalainen perinne, jossa oli tämä Darby ja muut, ja sitten tämä saksalainen puoli luterilaiselle puolelle, ja sillä lailla nämä löytää niin kuin itsensä sillä lailla, nämä terveellä tavalla. Tietenkin molemmissa on taas ne omatkin ongelmat, ja tämä löi hyvin laajasti Suomessa lävite. Erittäin laajasti, ja mä otan esimerkkinä tässä, niin mä otan Sakari Topeliuksen. Kuunnelkaapa minkälainen eskatologia hänellä. Hän kirjoittaa mietelmissään tällä lailla. Hän on jo vanha mies ja kirjoittaa 1800-luvulla siellä 1895. Vanha Topelius enää elää pari vuotta enää tämän jälkeen. Niin hän mietelmissään kirjoittaa lopuajasta, miten hän ymmärtää. Ja hän kirjoittaa tällä. Minäpä luen katkelman. Tuhatvuotinen valtakunta on ensimmäisten kristittyjen lohduttava toivo siitä, että yhtä varmana kuin heidän rakastettu herransa ensi tulemisensa aikana astui maahan köyhänä ja halpana palvelija haamussa, yhtä varmana kuin hän silloin kärsi kiittämättömyyttä, pilkkaa ja ristin kuolema, yhtä varmana on hän kerran palaava kuninkaallisella kunnialla taivaan pilvissä ja paneva kaikki vihamiehensä asti laudakseen. He saavat nähdä, ketä ovat pistäneet. Maailman tuomio ja loppu eivät tule ennen kuin tämä Herran toinen tuleminen on sitä ennen tapahtunut. Ja hän vielä jatkaa. Meidän on otettava vaaria merkeistä. Ihanko oikeasti? Topelius sanoi näin. Meidän otettava vaaria merkeistä, odotettava häntä jo tänään ja odotettava yhä edelleen, vaikka hän viipyisikin kymmeniä tuhansia vuosia.
Meidän ei ole tultava kärsimättömiksi, vaikka merkit meidän aikanamme tulevat yhä selvemmäksi. Tuo 800-luvun lopussa, mä en kyllä ymmärrä, miten Topelius näki mitään merkkejä, kun vertaa meidän aikaa, kun ne on rävähtäneet ne merkit tänne auki. Mutta hän näki jo silloin haamukuvana niitä kehityssuuntia, mitä pikkuhiljaa alkoi tapahtumaan. Mutta ne, jotka silloin elävät, saavat nähdä mullistuksen, josta meillä tuskin voi olla käsitystäkään. Ensimmäinen ylösnousemus kutsuu Jumalan uskollisimmat uuteen kirkastettuun elämään maailmassa. Me saamme siis kirkastetun ruumiin ylösnousemuksessa. Noiden 1000 vuoden jälkeen, eli ne oli vasta edessä Topeliuksen eskatologiassa, eikä niin kuin katolisessa kirkossa, hän odotti, että tulee rauhan valtakunta 1000 vuotta, jotka Kristuksen valtakunta on oleva maan päällä, katoavat kaikki määräykset hämärään kaukaisuuteen. Yksi asia on varma, se, että kaikki yritykset selvittää ennustuksia jo, huomataan tätä katolisen eskatologiaa, kaikki yritykset selittää ennustuksia jo osaksi maailman historiassa toteutuneeksi, ovat turhia vääristä. Tämmöinenhän on hyvin usein semmoinen kirkollinen, katolilainen eskatologia, että joo, nämä on täyttynyt ja nämä on ollut jo ja ainahan näitä. Ja se tarkoitti tuo Jeremia vaan aikalaisiansa ja ilmestyskirja kirjoitettiin siellä silloin alkuaikaa, kun juutalaiset hävitettiin sieltä kotimaasta. Että, ja jotkut meillä selittää, että jopa Nooan vedenpaisumus tarkoittaa semmoista paikallista tulvaa, joka oli siellä. Niin kuin meillä Pohjanmaalla vähän tulviin, niin se oli joku semmoinen. Tämmöisiä kaikkia Topelius sanoi, turhia vääristyksiä. Vielä jatkaa, mä luen pikkusen. Nimittäkää jo päättyneitä aikakausia tulevain tapahtumien kuvastuksista, kutsukaa niitä maailmanhistorian logiikaksi, sen me kyllä ymmärrän, mutta älkää juljetko kieltää ilmoitetun sanan todistusta aikain päättymisestä ja vielä laittaa huutomerkin Topelius. Se on antikristus, synnin ihminen, joka viimeisenä aikona on nouseva kaikkea vastaan, jota pidetään pyhänä maailmassa, ja jonka jo Johannes oli tuntevina, se on hän, joka on johtanut Raamatun tulkitsijat harhaan. Aika ankarasti Topelius sanoi, että ne on antikristuksia ja antikristuksen hengessä, jotka hylkäävät eskatologia. Aika kovasti Satu sitä pistelee menemään sieltä. Mehän ollaan meidän aikana nähty näitä muitakin antikristuksia ja erityisesti koronakriisiaikaan nousi näitä vääriä profeettoja, jotka sanovat, että koronapiikki on pedon merkkiä, että suuri osa ihmistä tulee joko kuolleen tai eksytettyä ja tämä on nyt semmoinen, että nämä tapahtuu tällainen, eihän ne toteutuneet. Mutta tämä herätyskristillinen eskatologia, se toteutuu. Siellä ennustettiin nämä Israel-asiat, ennustettiin tämä lopuajan luopumus, niin kuin Topeliuskin näkee, että ne alkaa tulemaan. Siellä ennustettiin tämmöiset luonnonmullistukset, jotka meillä on koko ajan uutisissa, tämä ilmastohysteria, kun ihmiset pelkää näitä luonnonmullistuksia, mitä tapahtuu, ja myös nämä maailmansodat ynnä muut. Ensimmäinen maailmansota syttyi. Ja oli tämmöinen, jossa oli tämä herätyskristillinen eskatologia, erittäin hyvä Raamatun kommentaari englanninkielisellä, C.E. Schofield, Cyrus Igneus, kun se on Schofield, yleisesti sanotaan Schofieldin Raamattu, jossa on kuningas Jaakon Raamattu, ja sitten alla lukee kommentaari, jossa selitettiin nämä kaikki nämä Israel-kysymykset, nämä, että juutalaiset tulee kotimaahan. Niin ensimmäisen maailmansodan jälkeen, kun juutalaiset alkoi palata kotimaahan, 400 vuoden jälkeen vapautettiin Jerusalem. Ja kaikki nämä asiat alkoi rullaan, tuli luonnonmullistukset, maailmansodat ja muuta, niin sitä myytiin miljoonia kappaleita sitä Schofieldin Raamattua, ja räjähti esille nämä, ja ne toteutui ihan oikein. Ne olivat oikeassa. Pitää muistaa, siihen aikaan oli esimerkiksi liikkeitä niin kuin adventisteilla. Ellen G. White ennusti 1800-luvulla. Hänkin oli profeetta. Hän ennusti sillä lailla, että vanhaa Jerusalemia ei enää ikinä tulla asuttamaan. Mitenkä hän luulee, että kuinka hyvin toteutui? Minusta aika hepposesti. Viimeinen paikka, minkä mä luen teille Raamatusta, ystävät, tämä.
Minä olen teitä pidättänyt tässä ja ihan tovia aikaa, mutta viimeinen paikka, jonka mä luen, löytyy Johanneksen evankeliumista. Jeesus opettaa yhden tärkeän asian tässä. Ja semmoinen yksi, kun me voidaan tutkia näitä erilaisia eskatologiaa, tulee paljon profeettoja, profeetioita ja muita. Niin kuin esimerkiksi Tukholman profeettia 1985 vuonna, eli 40 vuotta sitten, niin siinä niin kuin hulluna väitettiin tämmöistä asiaa, että venäläiset tulevat Suomeen ja vallottavat Suomen. Ja sille naureskeltiin siinä vaiheessa, kun Neuvostoliitto kaatui. Nyt Viron pääministeri, muistaakseni pääministeri, oli joku ministeri kuitenkin, muistaakseni pääministeri. Onko siellä joku naispääministeri? Joo, niin se oli silloin tämä niin hän sanoi, että venäläiset todennäköisesti hyökkää Pohjoismaihin 4-5 vuosissa. Meillä on aika lailla jännä, että nämä todelliset profeetiat nämä toteutuu. Niin Raamatussa on semmoinen periaate, millä tavalla sä niin pääset jyvälle, että pitääkö nämä totta? Pitääkö nämä kutinsa? Johanneksen evankeliumi 7. luku. Kun mä tulin uskoon. Mä ystävä taas avaan vähän sydäntäni ja kerron vähän, mitä mä koin. Niin kun mä tulin uskoon Jeesukseen ja ymmärsin, mitä hän on tehnyt ristillä mun edestäni, että Raamattu on maailman printatun, luetun, tutkituin, rakastetuin, vihatuin kirja. Että jos tämä on totta, niin tähän kannattaa laittaa kaikki pelimerkit tämän varaan. Johannes 7 sanoo tällä ja sieltä jakeesta 15. Niin juutalaiset ihmettelijät sanovat, kuinka tämä osaa kirjoituksia, vaikka ei ole oppia saa. Miten ilman teologista voi ymmärtää Raamattua? Jeesus vastasi ja sanoi heille, minun oppini ei ole minun, vaan hänen, joka on minun lähettä, Jumala henki. Jos joku tahtoo tehdä hänen tahtonsa, tulee hän tuntemaan, onko tämä oppi Jumalasta vai puhunko minä omiani. Joka omiaan puhuu, se pyytää omaa kunniansa, mutta joka pyytää lähettäjänsä kunniansa, se on totinen, eikä hänessä ole vääryyttä. Tässä sanoo Jeesus, jos joku tahtoo tehdä hänen tahtonsa, tulee hän tuntemaan, onko tämä oppi Jumalasta. Sä pääset kärrylle siitä, onko eskatologia oikein, onko nämä lopuajan puheet, mitä me on puhuttu, nämä ennustukset näistä suurista luopumuksista, luonnonmullistuksista, katastrofeista, onko tämä syntien sovitus, onko se totta, saako niitä anteeksi, niin lähdet seuraamaan Jeesusta, niin se selviää. Uskot Jeesukseen, huudat häntä pelastus ja rukoilet. Se voi olla ihan yksinkertainen rukous, kun rukoilet, että Jeesus, anna minun syntini anteeksi. Tule Herraksi minun elämääni, minä tahdon seurata silloin, kun sinä tuon rukoilet. Uskot häneen, mitä hän on tehnyt ristillä, niin sinä pelastat. Sinä tulet huomaamaan, pitääkö tämä kutinsa. Mä kokeilin, tää toimii. Tää toimii, Jumalan sana toimii. Meillä on elävä Jeesus, todellinen Herra, jolla on valta antaa syntejä anteeksi, joka on voittanut maailman ristillä. Kiitos Jeesus. Aamen. Aika edessämme on, jolloin Herra morsion noutaa synnin maasta taivaan loistohon. Silloin uskovien toivo viimein täyttymyksen saa, niin kuin Herran sana ilmoittaa. Nosta katseesi ylös, kohta lähdetään. Hengessä jo näet kirkkaan määränpään, ethän tahdo jäädä tuskan yhden päälle maan. Jeesus sulle tarjoaa armoa. Saapuu loistossaan, tahdon olla omanaan. Ootko valmis myös sä pilviin nousemaan? Ajan vaivat sekä taistelut, ne kaikki taakse jää. Taivaan kirkkaus on määränpää. Nosta katseesi ylös, kohta lähdetään. Hengessä jo näen kirkkaan määränpää, ethän tahdo jäädä tuskan yhden päälle maan. Jeesus sulle tarjoaa armoaan. Vielä hetki taistellaan, sitten kotiin muutetaan.
siellä juhla-asuun meidät puetaan. Silloin tekojensa mukaan uskolliset palkansa, uusi taivas on ja uusi maa. Nosta katseesi ylös, kohta lähdetään. Hengessä jo nään kirkkaan määrän pään, ethän tahdo jäädä tuskan yöhön päälle maan. Jeesus sulle tarjoaa armoaan. Nosta katseesi ylös, kohta lähdetään. Hengessä jo nään kirkkaan määrän pään, ethän tahdo jäädä tuskan yöhön.